Hei! Tänään tutustutaan OPH Nordican Perfect Mix Blenderiin. Sillä voi tehdä sakeista nesteistä ruokaa 1,5 litraa ja nestemäisistä jopa 1,25 litraa. Eli todella iso kannu. Ja blenderillä voidaan tehdä sosekeittoja, kermaisia keittoja, hedelmäisiä keittoja, smoothieita, kevyitä taikinoita, esimerkiksi ohukaisen frityyritaikina. Ja sitten siinä on myöskin jääpalatoiminto ja lisäosina on saatavissa pippurimylly, jolla voidaan murskata mausteet nopeasti ja kevyesti. Tänään ajattelin tehdä kevyehkön smoothien. Aineksina minulla on porkkanaa paloina sekä omenoita lohkoina ja sitten kokonainen banaani. Kulhoon ei koskaan saa laittaa yli 80 asteista nestettä. Ja neste laitetaan kulhoon aina ensin. Minulla on tässä omenamehua. Sen jälkeen ladon kaikki muut ainekset. Kansi tulee tiiviisti päälle. Ja tarkistetaan, että kannu kiertyy paikoilleen. Se antaa siitä merkkipalon ja hälytysäänen. Sitten lähdetään hitaasti nostamaan kierroksia. Ja smoothie on valmis.